hyvät ystävät, alkaa ohjelmatoimikunnan puheenjohtajan tunnelmat vähän helpottaa. Ensimmäinen kokouspäivä on loppusuoralla, mutta meillä on vielä yksi tärkeä ohjelma tänään. Pyydän, että vielä maltatte istua vähän aikaa paikallanne. THL:n terveysosa-palkinto jaetaan vuosittain. Palkinto on tunnustus vuoden teemaan liittyvälle innovatiiviselle tai poikkeuksellisen onnistuneelle ratkaisulle. Ja vuoden 2018 terveysosa-tapahtuman teema on, mikä se olikaan? Se on tekojen aika. Vuoden 2018 terveysosa-teema ja tästä eteenpäin on siis tekojen aika. Tällä kertaa palkinnon palkitsemiskriteereissä painotettiin erityisesti osallisuusteemaa. Palkintoa haki yhteensä 36 toimintamallia, joka on hyvä määrä hakemuksia. THL:n arviointiraati valitsi hyvistä hakijoista 5 finalistia, joiden esittelyvideot nähtiin tänään aamulla. Terveysosa-palkinnon arvo on 3000 euroa ja yleisöäänestyksen voittaja saa 1000 euroa. Palkitsemme ensin yleisöäänestyksen voittajan. Yleisö saa äänestää 5 finalistia Innokylän verkkopalvelussa ja äänestyksen voittaja on ylivoimaisella 430 henkilön äänellä Naapuriäidit kohderyhmästä toimijaksi Nice Hearts ry. Naapuriäidit toimintamallissa eri etnistä taustaa olevat naiset kehittävät ja tuottavat naisten ja heidän yhteisönsä tarpeisiin vastaavaa lähietoimintaa sekä toimivat vapaaehtoisina tukihenkilöitä arjen tukea tarvitseville. Malli rakentaa hienolla tavalla avointa paikallista yhteisöllisyyttä. Se luo myös mainiot edellytykset integroitumiseen ja erilaisten ihmisryhmien kohtaamiseen. Tätä kautta toimintaan osallistuvien ja paikallisten asukkaiden osallisuus omassa elämässä lisääntyy. Ja minulla on ilo luovuttaa kunniakirja Nice Hearts ry:lle. Nice Hearts ry:lle. Terveysosa-palkinnon voittajana haluamme palkita toimintamallin, jossa ihmisten osallisuutta on kyetty edistämään eri tasolla. Vuoden 2018 Terveysosa-palkinnon voittaa ryhmätyöllistämisen avulla elinvoimaa kyliin hakijana Pudasjärven laavuhanke. Annetaan aplodit tälle. Pudasjärven laavuhankkeessa on kehitetty ryhmätyöllistämisen avulla elinvoimaa kyliin. Toimintamalli onnistuu lisäämään vaikeassa työmarkkinatilanteessa olevien osallisuutta luomalla mahdollisuuden liittyä ryhmään, tulla osalliseksi paikallisyhteisössä työnteon avulla sekä osallistua aktiivisesti oman paikallisympäristön ylläpitoon ja toimintaan kukin omien vahvuuksiensa mukaan. Toimintamalli lisää paikallisesti yhteisöllistä toimintaa ja yhteisyyden tunnetta sekä vahvistaa kylien elinvoimaa luomalla uutta yhdessä tekemisen kulttuuria. Ryhmätyöllistämisen mallissa kyläyhdistykset työllistyvät alueen pitkäaikaistyöttömiä ryhmänä. Ryhmä tarjoaa kyläyhdistön kautta erilaisia palveluja kuntalaisille tai kyläläisille sekä kunnistaa kylätaloja ja ympäristöä. Mallin avulla on saatu aikaan lupaavia hyvinvointivaikutuksia ja osallisuuden lisääntymistä laaja-alaiseksi. Lisäksi toiminnan on todettu tuovan myös taloudellisia säästöjä. Ja minulla on kunnia luovuttaa kunniakirja ja palkinto Pudasjärven laavuhankkeelle. Ja Pudasjärven laavun edustajat pitävät nyt pienen vastapuheen. Suuret kiitokset ja olemme ihan sanattomia. Pudasjärven kaupunkihan on ennakkoluulottomasti alkanut tekemään tekoja. Ja se, että miten on tähän päästy, niin tässä on vuosien työ
taustalla. Mutta tämä ryhmätyöllistämisen malli kehiteltiin Laavu-hankkeessa ja on nyt 2 vuotta toiminut jo kaupungin budjetista. Ja se, että miten se on mahdollista, niin se vahva yhteistyö, kumppanuus, sopimuksellisuus ja yhdistysten kehittyminen ja osallistuva budjetointi on mahdollistanut tämän. Ja miten tähän on päästy ja miten tähän on tultu? On mennyt, kuulkaa, hiukan aikaa jongulla, aikaa ja tupakkaa ja erinäisiä temppuja, että kun me aloitimme täysin tyhjästä, nämä Laavun tytöt tuli meille ja sen jälkeen kylä ei ole ollut koskaan enää ennallaan. Meille tupsahti 7 kappaletta työllistettäviä ja mehän ensin ajateltiin, että no kylläkään me nyt 1 otetaan, mutta 7, ajatelkaa. Ja mun täytyy ruveta organisoimaan, että mitä he tekevät. No meillä on vanha kylätalo, no sieltä aloitettiin nurkkia siivoamalla ja kun tieto kiiri, niin jopa rupesi mummut soittamaan, että pitäisi puotia maalata ja pitäisi raivata rantoja ja pitäisi joku muutto tehdä tai jotain muuta. Mutta miten me niin kuin valitsemme tänne nämä työntekijät? Me emme katso menneisyyttä, me emme katso mitä hän on tehnyt aikaisemmin, kuinka kauan hän on ollut työttömänä, onko hänellä ammattia. Me katsomme vain mitä hän osaa tehdä. Ja yhdessä kun tuetaan, niin näistä kasvaa uskomattomia helmiä. Ja tämä Jouni, joka meillä on ollut koko ajan, hän on aivan uskomaton. Olemme antaneet hänelle vastuuta ja hän on kasvanut ihmisenä huippuun. Kiitos teille. Ne oli kyllä varmasti ansaitut aplodit. Eli Onerva Ronkainen on jonkun alueen kyläyhdistyksen puheenjohtaja ja hän on ollut meillä yhtenä pilottialueena. Ja hän on ollut niin vahvana tekijänä, että ollaan pystytty kokeilemaan ja tekemään tätä ryhmätyöllistämisen mallia. Mutta mikä parasta tässä on se, että tämä toimintamalli jatkuu. Eli vaikka Laavu-hanke loppuu, niin tämä ryhmätyöllistäminen jatkuu Pudasjärven kaupungilla. Se on kirjattu sinne Pudasjärven kaupungin kehittämisstrategioihin. Se on kirjoitettu budjettiin ja se tulee jatkumaan. Eli mun täytyy vain sanoa nyt, että tämä on huippujuttu, että voimme viedä tämän palakinnon Pudasjärvelle. Me ollaan ylpeitä tästä. Me ollaan ylpeitä meistä kaikista. Kiitos. Ja voisin heittää vielä haasteen, että tämä on helposti monistettavissa. No niin, hyvät ystävät. Onnittelut vielä palkinnon saajille hyvästä työstä ja on ilo lopettaa tämä ensimmäinen terveyspäivä teemalla. On tekojen aika varsinaisiin tekoihin, joita on jo tehty. Hyvät ystävät, jatkamme ohjelmaa täällä hämäläisittäin. Hurvitellaan 19.30 tässä samassa salissa.